Guitars on the Rocks, Pekka Olkkonen, olkaa hyvä. Moro, no moro. Tulihan sieltä ääntä. Moro, moro. Hei, hienoa, että olette tullut paikalle. Täällä on yllättäväkin paljon väkeä. Olis kaikki kitaristeja? Ei oo. Onpas. Haluais olla. No niin, hyvä, hyvä. Joo, meikäläinen tuli ilman bändiä tänne, että yrittäkää kestää. En oo hirveästi tehnyt näitä klinikoita, mutta eiköhän tää tästä jotenkin mene. Toivottakaa onnea. Soitan tän meidän uuden sinkun, joka tuli viime viikolla, ja siitä tuli eilen video. Kuinkas moni on sen biisin kuullut tai nähnyt sen videon? Vissiin 2. Nyt menee huonosti. Antaa lusempi. Hienoa. Joo, varmaan olette musiikkia tullut katsomaan, niin laitetaan biisi tästä pyörimään kohta, kun saadaan kamat tulille. Hyvä, hyvä. Semmonen kappale. Et jos
käytän tilaisuutta hyväkseni ja kerron vähän tuosta biisistä. Eli meikäläisen sävellys ja oikeastaan ainut ajatus, mistä se lähti. Halusin tehdä kerrankin biisin, joka on mahdollisimman paljon tasasta kuudestosaa, eli Eye of the Tiger meininkiä. Ja tommonen siitä tuli. Tuossa on aika paljon tuommoista kitaramelodiaa, niin sen takia siihen ei tarvittu edes kitarasooloa. Aika tommonen menevä biisi, aika helppo. Sopivasti Euroviisuhenkeen mukana. Ja Abbaa, joo. Tämmönen on lohkaistu siis tulevalta levyltä Elokuutio, joka tulee ensi kuun 18. Ei kyllä suinkaan kuvaa levyn yleismeininkiä, koska levy on aika synkkä, mutta yksi tommonen siellä on seassa. Joo, mulla ei hirveen tarkkaa sapluuna tässä soit, mitä me täällä soitan tai höpötän. Mutta jos teillä on kysymyksiä, kysykää ihmeessä, jos on biisitoiveita. Voin yrittää soittaa, en välttämättä osaa, mutta voidaan kokeilla. Tai näistä kamoista. Näitähän täällä pitäisi esitellä. Eli mä voisin näistä selittää jossain vaiheessa. Mutta onko jollain jotain polttavaa kysymystä? Muuten vastaan varmasti, mutta yksityiselämä on sitten asia erikseen. Täällä on niin osaavaa jengiä paikalla, että kenelläkään mitään kysyttävää. Kaikki on aivan selvää. Kaikki on parempia kitaristeja kuin meikälle. On vahva teema. Sitten kun se biisi tulee, ei kun siis levy tulee, niin lue sanat, niin sä ymmärrät kaiken kaikesta. Joo. No eipäs nyt ryntäillä tässä eteenpäin, vaan mä rupesin näistä kamoista puhumaan, niin puhutaan sitten. Elikkä aloitetaan vaikka tästä kitarasta. Tää nyt näyttäisi olevan Ibanezin kitara. Ja varmaan tuttu merkki kaikille. Japanilainen siis. Mutta tää kitara itse asiassa on japanilaisen kitarafirman Jenkeissä lemiläiselle kitaristille tekemä. How about that? Elikkä mukavat immeset Ibanezin kitaravalmistajalta teki sitten mulle tämmösen ihan meikäläisen omien speksien mukaan tossa. Tää on itseasiassa 2008 vuosimalli. Ja kun sai kerrankin itse suunnitella kitaran, niin totta kai tartuin hommaa. Tähän perustuu tämmöiseen perus Ibanezin RG7, eli Ibanezin RG on se niin perus rockikitara. Semmoisia meikäläisilläkin on ollut monta. Mä oon 17-vuotiaasta siis soittanut pelkästään itse asiassa Ibanezilla, ja tälläkin hetkellä pelkästään Ibanezin kitaroita löytyy kotoa, että aika lailla tykkään kyllä näistä. Ja mikä tässä on nyt sitten erona sellaiseen hylly RG? Tämä on periaatteessa kyllä sama kitara, mutta tietysti reverse headstock, minkä halusin. Se on siistin näköinen. Sitten otelauta on Eben puuta, koska sekin on siistin näköistä. Ei hajukaan, miltä se kuulostaa. Sitten täällä on tällainen Stamina hammaslogo coverittu tuonne 12 nauhan liepeille. Ja sitten se on coverittu myös nämä noin 4-5 nauhaa jemityyli. Että ne on ne poikkeukset. Sitten tää body on leppää. Aika harvoin on 70-kielisissä kitaroissa, mutta tässä on sellainen. Sitten tämä väritys tietysti on nimennyt tämän rajaksi tämän kitaran, koska tämä on rajan kannen värinen, pitäisi olla tämä sininen tässä ja sitten musta bursti. Perus floikka, talla, ei tonenappi, tai siis potikkaa, koska en tee sillä mitään. Kolme asentoinen mikki, kytkin ja kaksi humbuckeria, volume. Tämä on se niin kuin työhevonen, tämä on kiertänyt tuolla Euroopassakin jonkun verran, yli 10 massa on tällä soitellut ja hyvin on toiminut. Ei oikeastaan hirveästi ole tarvinnut niin kuin perushommat säätänyt, niin tällä on menty. Hyvältä kuulostaa, hyvältä tuntuu, niin eikö se ole silloin siinä. Itse asiassa mikit on Dimartion, Iron Norton ja tämä on Crunch Lab, tietysti 7. Ja minkä takia varmaan joku saattaa ihmetellä, että miksi toi soittaa 7-kielistä eikä 6-kielistä. Idea lähti ihan siitä, että halusi vaan tehdä jotain erilaista. Elikkä me olen jotenkin vähän noissa kaikissa asioissa ollut sitä mieltä, että yrittää löytää se oma juttu. Ja joskus silloin aikanaan, yli 10 vuotta sitten ostin ekan 7, että katsotaan, mitä tästä tulee. Ja se olikin itse asiassa jälleen kerran niitä juttuja, että kamat inspiroi tekemään jotain eri tavalla, niin siitä itse asiassa muodostui koko Staminan soundi, että meillä oli 7-kieliset. Ja meidän vire on pikkasen outo, meillä on droppi D, eli tässä on periaatteessa 5 kieltä ihan normivireessä. Sitten tämä matala E pudotetaan säveläskölle D-he. Ja matala haupudetaan sen välissä kyllä A. Minusta tämä vire on nerokas. Mä en tiedä, minkä takia kukaan muu, tai niinku hirveän moni muu ei käytä tätä. Koska tässä on kaikki nämä niinku herkut.
saa soittua laajoja suojentuja ysejä ja tota, niin saa niitä terssejä sinne mukavasti ihan helpoilla sormituksilla. Ja sitten meillä on kuitenkin niinku nämä perusasiat tässä samalla tavalla, kun meillä on kaksi matalaa kieltä ihan niinku tässä vireessä. Eli vitossoinnit soitetaankin ihan normaalisti. Joo, mutta tota, tästä on tullut se main soundi ja hyvä niin. Ja. Ei kai siinä. Täällä on hirveä harras tunnelma, soitetaan lisää musaa. Ja mä itse asiassa ajattelin tämän seuraavan biisin soittaa senkin takia, koska täällä on kaikenlaista kitaristia paikalla, mutta tota niin, meikäläinen on vissiin aina, kun vetää seiskalla ja pyritään nyt soittaa sitten sitä heviä, kun kaikenlaista muuta musaa varmaan tulee tänään. Ellei jollain jo biisi toiveita. Enkä soita paranoidia. Kättä pystyy. Faust! Täällä mä häirin, menin kuin staminakeikolla. Faust, yes! Nyt on tiedettä. Faust!
Otsio, kiitos. Paljonkohan mulla on aikaa? Tää tässä varmaan hupenee, en tiedä, pitäisikö cut down the bullshit ja soitella enemmän, mutta mistä tulee särää? Se tulee suoraan tosta nupista. En osaa. Joo. Ei hajuakaan paljon mulla aikaa jäljellä. Luotan, koska nyt tässä ei kukaan häiritse eikä tuu vaatimaan alas lavalta, niin jatkan siis höpöttelyä. Joo, mistäs me ajattelin puhua? En minä tiedä. Onko teillä kysymyksiä? Siinä. Sen kun pitää sen rentona. Kun treenaat mitä tahansa, niin pee se rentous aina mielessä. Se on varmaan se tärkeä juttu itse asiassa. Soitat mitä tahansa, niin sä pystyt aina kuitenkin rennosti soittamaan sen paremmin ja tarkemmin ja nopeammin ja kaikkeen. Elikkä se rentous on itse asiassa tosi hyvä kysymys, koska se on sellainen juttu, mistä hirveän moni ei puhu. Ei noissa opetusvideoissa ja noissa niin aika harva mainitsee, että miten tärkeä se rentous niin kuin molemmille käsille ja itse asiassa koko kropalle on. Se on ehdottoman tärkeä. Mikään tämmönen jännittäminen eikä kipu tai tämmönen ei kuulu kyllä soittamiseen. Ja tietysti se kaikki tommoset nopeat jutut, niin kuin tossakin oli tuolla tremolopikkausta, niin ei se onnistu, jos sä vaan jäkität sitä. Elikkä pitää vaan harjoitella se rentous siihen tekniikkaan mukaan, niin se on varmaan se. Se ei varmaan riittää, että ylipäätään kiinnittää siihen asiaan. Ehdottomasti. Hyvä kysymys. Olisiko muuta? Siellä. Mikä? Kielten vahvuus. Much strong strings. Eli paksuus. Joo, eli tässä on mulla on 10-4-6 on tää perussetti. Ja itse asiassa on tää Dandario EXP, eli semmoset, tässä on semmonen hauska päällystä. Tekee näistä kielistä vähän liukkaa, mutta itse tykkään siitä. Siitä setistä jätä sen 4-6 pois, ja sit tässä on D, mikä on drop D, niin on 5-2, ja sitten tää A on 6-6. Ne me ei voi ostaa irtokielellä. Mitäs muuta? Plektrot on jats kolmoseen, niin kuin kaikilla muillakin. Joo, Mesa Bugien vahvistimen soittelen. Tässä on Mark Vitonen. Se on itse asiassa meikäläisen ykkös vahvistin tällä hetkellä. Samalla soundilla menee kompit ja liidit, että meikäläinen ei hirveästi vaihtele soundia. Ei siinä oikein tarvi siinä meimmosessa. Mites paljon meillä on aikaa? No niin, hyvä. Joo, ei kai siinä, soitetaan sitten vaikka lisää musaa. Mulla on tossa toinenkin kitaran mukana. Tommonen Ibanez Yemi. Meillä on jonkun verran biisejä. Itse asiassa kaikki ekan levyn biisit on tehty 6:lla. Mut sit tokasta levystä lähtien suurin osa biisejä on 7:lla tehty ja tietysti niinku tällä vireellä. Ja kaikki 6:n biisitkin meillä on Proppi Davidessa. Avotsi. Soitetaan lisää musiikkia. Meidän olisi tärkein unohtua. Siis tärkein varustehan on tää pinkki hihna. Minun miehisyys kestää sen. Joo. We'll be right back.
Noin nää. Joo, se oli Dynamo-kappale. Ei ehkä meidän raskain biisi välttämättä. Ihan hauska soitella. Juu. Mitäs sitten? Ristiriita. Tässä on ristiriita, kun me en osaa sitä biisejä. Pitäisikö mun yrittää? Mä en tiedä, mitä siitä tulee. Siitä tulee sanomista. Sitten tulee laittaa sen YouTubeen ja katsotaan, vittu mitä te... Joo. Ehkä mä tässä käytän myöskin tilaisuuden hyväkseni ja kerron vähän itsestäni tässä. Joo. Eli meillä on tää Stamina-bändi ollut tänä vuonna itse asiassa 20 vuotta kulunut sitä, kun se perustettiin. Me oli silloin 15. Aika hyvinhän tää on tässä mennyt. Nyt ensi kuussa tulee tosiaan 7. levy ja... Sitten sen lisäksi opetan kitaraa kaikki viikot. Eli mulla on semmonen oma firma kuin Psykokitara. Ja sinne vaan tunneille, jos haluatte oppia jotain meikäläisen tyylistä. Ei kai siinä. Mulla on tuolla Pitäjänmäessä työhuone ja sinne vaan sitten, jos haluaa mihin tahansa tekniikkaan tai mihin tahansa asiaan oppia. Itse asiassa täällä näitä meikäläisiä oppilaita näyttää olevankin paikalla. Että hienoa omistautumista. Joo. Tuntihinta. Laita mulle mailia, niin mä kerron päivän hinnan. joo. Mitäpä tässä... Mitäs meillä on toi aika? Nyt alkaa loppumaan. No sehän sopiikin tähän näin. Mut eipä huoli. Soittelen tossa 8:30 aikaa sitten uudestaan. Kassellaan sit syssymmällä. Kiitos. Hei ihmiset.